Kuorolumpurin tornissa, ei Petternatsassa, vaan tuollaisessa TV-radiokommunikaatiota varten rakennetussa tornissa. Onpas vähän sumia. Ei ole liian pahat ruuhkat tuolla alhaalla kadulla. Kyllä. Sulla pitää nyt vähän se kiinni. No ihan varma, mutta tuo rakennus saattaa olla vaikkapa paikallinen parlamentti. Se äskeinen olikin kansallisteatteri. Tämä, missä on kolmiota katolla, on parlamentti täällä. Ja nyt nähdäänkin tämä tuppatorni tältä puolelta. Ja näin korkealta itsekin. Ja siis meidän hotelli. Tuossa. Aika mielenkiintoista arkkitehtuuria täällä. Tuo näyttää kyllä aika houkuttelevalta. Shangri-La hotelli oli maailmassa. Sitten tuolla on jotakin vanhaa matalaa rakennelmakin jäänyt historiallisia muistoja varmaan. Ei kannata passumata tuossa ilma-alla. Hotellissa oli ilma-alla, mutta se näyttää. Tuossa joutomiehillä on rikeetun pelukäymässä. Ihan tuolla joku kaivos. Mä oon kuulemma joskus Tinan kaivos kaupunki ollut. Mä torni muuten on 451 metriä korkea. Vertailu vuoksi mainittako, että Kamperran telstotorni on 192 metriä. Tuolla on urheilustadio. Vanha lentokenttä oli aika keskellä kaupunkia. Nyt ajettiin varmaan 30 kilsaa ainakin. 40 kilsaa pois lentokenttä. Alkaa tulla ikkunat loppuun, eli ympyrä täyttyy. Malasian telekommunikaatiofirman Telekom Malasian konttori. Tuo on maan kansallinen moskei. Ja tuossa on itsenäisyyden aulu.
sieltä sitä kurkit. Kuola lumpuri. 400 metrin, yli 400 metrin korkeudessa. Mukava vehreä kaupunki. Mä en nyt kyllä missä tämä torni on, niin on ihan täyttä puistoa.